valkoinen, white, keltainen, yellow, oranssi, orange, vaaleanpunainen, baby pink, pinkki, pink, punainen, red, ruskea, brown, vihreä, green, sininen, blue, violetti, purple, harmaa, gray, musta. black. Mikä väri tämä on? What color is this? Minkä värinen tämä on? What color is this object? Mikä on sinun lempiväri? What is your favorite color? Now it's your turn. Pause the video and answer the questions in Finnish. Minkä värinen banaani on? Banaani on keltainen. Minkä värinen mansikka on? Mansikka on punainen. Mikä väri tämä on? Valkoinen, White, keltainen, yellow, oranssi, orange, vaaleanpunainen, baby pink, pinkki, pink, punainen, red, ruskea, brown, vihreä, green, sininen, blue, violetti, purple, harmaa, gray, musta. black. Mikä väri tämä on? What color is this? Minkä värinen tämä on? What color is this object? Mikä on sinun lempiväri? What is your favorite color? Now it's your turn. Pause the video and answer the questions in Finnish. Minkä värinen banaani on? Banaani on keltainen. Minkä värinen mansikka on? Mansikka on punainen. Mikä väri tämä on? Valkoinen, White, keltainen, yellow, oranssi, orange, vaaleanpunainen, baby pink, pinkki, pink, punainen, red, ruskea, brown, vihreä, green, sininen, blue,